Onko ne nauhat nyt kunnolla kiinni? No on. Äiti se hössöttää aina, kun sitä jännittää. Se varmaan sit jännittää aina. Pitää mennä. Onnea, kulta. Moi moi. Ei kai Severille tullut liikaa paineita, kun me ollaan täällä. Kun sä puhuit siitä Litmasestakin. Höpö. Meidän pojan hermot kestää. Oho. Onneksi ei ollut Severi, jota vietiin kuin kuoriämpäri. Meidän poika syötti hyvin. Hyvin menet, Severi! Jatka samaa tahtiin! Tsemppiä! Hyvä Severi, tee maali! Miten valmentaja on voinut laittaa tollasen kundin tonne karsintoihin? Se munit on pallon kanssa kuin pikkupoika. Se on pikkupoika. Hyvä Severi! Vesi siitä! Mikä se maali? Joo. Paljon on peliaikaa jäljellä. Pari minuuttia. Ehtiköhän pojat vielä tasoittaa? Noni! Ai hemmetti. Onneksi saatiin vapari. Juuri vasemmalta enemmän. Siinä on hyvä. Tiimis. Nyt vaan pää kylmänä. Noniin. Mä juoksen ohi. Sä syötät Hannulle ja Hannu syöttää mulle. Mä lauan. Joo. Pallo maaliin, Severi! Counter-terrorists win. Meni siinä. Just joo. Noin, mestari. Se meni hienosti. Vois kuvitella, että sä oot ollut jänispassissa koko elämässä. Se oli kivaa, vaikka piti olla vähän hiljaa. Miten sä oot ampua niin tarkasti? Mä oon harjoitellut monta vuotta. Hei, mä voin opettaa suakin. Joo, totta kai. Tässä kohtaa haluan sanoa, että olet nyt, Severi, lähempänä juuriasi kuin koskaan aikaisemmin nuoren elämäsi aikana. Ja haluan sanoa sinulle, että tervetuloa. Sä oot vähän hassu. Onko? No oot. Kyllä. No, näytetään mitä me ollaan saatu. Mä hän äidin pois keittiössä, mä haluan kokeilla vaan sun kanssa kahdestaan. Se resepti jääköön vain meidän väliseksi salaisuudeksi. Moi! Moi. Mitä sä täällä teet? Hannu tuli meille yökylään. Että sä voi esittää tuollaista Casanovaa. Pienen päätä! Saamari, pidä pääs kiinni! Mä en suostu sun, en Severin eikä Paulan syntipukiksi tässä asiassa. No aivan sama, kai sä kuitenkin tajut, että Liisa lähti sen takia, koska sä suututit sen. Olisiko pitänyt olla suututtamatta tollanen vanha ammattihuijari? Sen takia munkin muija lähti... Sun muijas lähti sen takia, koska sä olit Saamarin paskapää. Nyt ulos! Mikä sä sit oot toinen vanha tuhkamuna?